Hello ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään on maanantai 26. päivä helmikuuta ja pitäisi aloitella päivää taas. Mä oon keittänyt tossa kahvia ja miettinyt, mitä ihmettä mä söisin aamupalaksi. Mut mä alan nyt kehittelemään jotakin aamupalaa ja sitten täytyisi mennä Roomeon kanssa käymään vähän kävelyllä. Ja sitten mun täytyisi alkaa editoimaan nytten täksi päiväksi vielä videoa, koska mä eilen pidin vapaan editoinnista. Niin en jaksanut sitten illalla enää alkaa editoimaan ja tänään aamulla ei sitten tullut video, niin mä ajattelin, että mä editoin sen nyt sitten tässä kunhan ehdin ja se tulee sitten tänään vähän myöhemmin. Me saavuttiin nyt lenkiltä ja siis kuuluu kyllä lintujen sirkutusta jo kovasti. Se tietää kyllä kevättä. En tiedä kuuluuko tässä. Mä ajattelin, että mä oon hetken hiljaa ja kokeillaan kuuluuko se lintujen ääni, mutta en tiedä. Ne kovasti siellä sirkuttaa jo. Nyt täytyisi mennä sisälle ja tietokoneelle. Siinä vähän jo tein tiedostojen siirtelyä aamulla koneella, mutta nyt täytyisi mennä jatkaa hommia. Nyt on jotenkin vähän semmoinen aika vuodesta, että mä en oikein tiedä, että mitä mä edes kuvaisin, kun mä vaan odotan, että tulisi kevät. Ja pääsis kaikkia niinkö kevätjuttuja tekemään. Nyt täytyisi kyllä joku päivä istuttaa ne tai kylvää niitä kaikkia siemeniä, mitä sitten halutaan ensi kesänä kasvattaa. Niin se täytyisi nyt tehdä kyllä joku päivä tässä, että ne alkaa pikkuhiljaa kasvaa sitten ja ehtii tulla kesäksi. Mutta on ollut sen verran kyllä vielä talvista, ettei ole viittinyt, mutta nyt kyllä voisi olla kohta jo ajankohtaista laittaa ne tonne sitten ikkunalaudalle kasvamaan ja odottamaan, että pääsee sitten jossain vaiheessa pihalle. Mä käynnistelen tässä nyt tietokonetta ja ajattelin, että mä laitan tällaista kynsilakkaa tässä samalla, niin se ehtii kuivua samalla, kun mä sitten editoin video. Koska mulla on niinkön, mä en tiedä näkeeköhän, tarkentaakohan tää yhtään, mutta tästä etusormesta on niinkö tolleen pystysuunnassa lähtenyt tosta lohkeen toi kynsi ja tuntuu, että se jää joka paikkaan kiinni, niin mä ajattelin, että jos toi kynsilakka vähän auttais, en tiedä, laitaks mä siihen jonkun teipin sitten päälle. Että se niin kuin saisi kasvaa sen verran, että pystyisi leikkaamaan sen siitä, että se ei aina lohkeisi tuonne pidemmälle vaan. Mä sain editoitua ton videon ja se lataa tossa nyt YouTubeen, niin kunhan se saa ladattua, niin mä julkaisen sen sitten saman tien. Mutta siis mua ärsyttää nyt vähän tää mun pikkukuva, mikä tähän tuli, koska mä en ollut ottanut tona päivänä juuri mitään valokuvia, mistä mä olisin saanut tehtyä ton pikkukuva, niin toi on nyt vähän tommonen kökkö mun mielestä, mutta ei voi mitään. Se on nyt tommonen kuin on. Pitäisi varmaan taas kehitellä jotakin vähän ruokaa ja alkaa kohta syömään. Ja sitten sen jälkeen mun pitäisi jatkaa niitä nettisivuja. Ja sitten mun täytyy vielä editoida tänään toinen video, että mä saan myöskin huomisaamulle nyt sit ajastettua videon. Mutta kyllä mä nyt ton julkaisen kuitenkin nyt tässä saman tien. Periaatteessa mä olisin voinut ajastaa ton huomiselle ja sitten olisi jäänyt yksi välipäivä, mutta koska mulla on nyt kuvattuna kuitenkin huomisellekin jo video, niin mä laitan nyt ton saman tien tonne. Mut joo, jotakin ruokaa täytyisi kohta kehitellä. Ja mä ajattelin, että mä voisin tällä videolla jutella vähän sen nytten, että miten helmikuu on mennyt elämäntapamuutoksen kanssa. Siitä vähän jo kyseltiinkin, mut mä oon tosiaan koittanut tehdä niin, että mä käyn kerran kuussa vaalla ja otan ne mitat myöskin kerran kuussa. Niin nyt mä muutama päivä sitten kävin, niin voisin kertoa tuloksia ja vähän muutenkin, että miten on mennyt tämä kuukausi. Jotenkin on taas päässyt käymään niin, että täällä meidän tiskipöydällä on tämmöinen kaos, niin mä ajattelin, että voitaisiin laittaa nuo tiskit nyt koneeseen ja sitten mä rupean katsoa, että mitä voisi syödä. Niin laitetaan ne nyt ihan ekana. Nämä kaikki tiskipöytävalot on kyllä niin keltaisia, että tulee varmaan ihan keltaista kuvaa, mutta ei voi mitään nyt. Thank you.
se lähti taas päälle. Sitten vielä pyyhitään tää tästä. Ja aletaan miettiä ruokaa. Mä ajattelin, että mä teen nyt ainakin vähän salaattia. Mulla on vielä tomaattia, salaattia ja sitten täällä on maissia. Niin sekoitan niistä semmosen valmiin salaatin. Ja mä en tiedä, söisinkö mä vielä tänäänkin tortillaa. Nyt on ollut pari päivää välissä kyllä, kun ei oo syöty tortillaa. Mutta täällä olisi kaksi täällä pussissa vielä. Niin sais käytettyä, ettei ne kuivetu sitten tänne. Niin ehkä mä syön tänään vielä tortillaa. Tässä on nyt mun tortilla. Ja sitten mä katson samalla tuolta vähän Tinken videoa sillä välillä, kun mä syön. No niin, mä tulin vähän tänne kauemmas keittiöstä, kun siellä se tiskikone pyörii, niin mä ajattelin, että se hurisee siinä taustalla. Mutta mä ajattelin tosiaan, että käydään vähän sen läpi nyt elämäntapamuutoksen kannalta ja muutenkin niin kun sellaisen hyvinvoinnin kannalta tavallaan tätä mun helmikuuta. Ja varmaan eniten teitä kiinnostaa kaikki, että mitä tuloksia on tullut tai onko tullut ylipäätänsä, niin voidaan katsoa niin kuin nyt ekana ne. Eli mä oon tosiaan kirjannut tuohon vihkoon ylös aina painon ja sitten ottanut mittanauhalla sentit ylös, että mä otan niin kuin vyötäröstä alamahan ympärillä. Pepun ympärys, lantio, reisi, pohje, käsivarsi. En ole varma muistinko sanoa kaikki, mutta kuitenkin silleen, että otan ympäri kroppaa niitä mittoja, koska niitä on sitten niinkö helpompi seurata, että välillä voi olla, että niinkö paino ei tippuisi ollenkaan. Kun sitten taas jos liikkuu vaikka enemmän, on mahdollista, että tulee tilalle lihasta, mikä sitten taas painaa enemmän myöskin, niin sitten ei välttämättä näy, että paino tippuisi, mutta senttejä lähtee silti. Niin sen takia on hyvä katsoa myöskin ne sentit. Mutta mä oon tosiaan yrittänyt pitää tänne, että mä käyn kerran kuussa vaalla ja otan nämä sentit, koska sitten muuten mä alan stressaan sitä vaan tosi paljon ja miettiin, että koska se painokin voi heitellä niin paljon ihan vuorokauden sisälläkin tyyliin, niin sitten mä otan siitä vaan liikaa paineita ja ahdistun siitä, niin mä ajattelin, että tälleen kerran kuussa on ihan hyvä. Mutta tosiaan mä tein tällaisen pienen taulukon nyt, missä on muutamat eri mitat, että mitä muutoksia on tullut helmikuussa ja mitä muutoksia sitten niin vuoden alusta yhteensä. Niin ensinnäkin nyt paino on tippunut helmikuussa 1,8 kiloa. Mä tiedän, että ei ole mikään niin hirveän suuri määrä, että voishan se olla vaikka 5 kiloa kuussakin, mutta et sit se vaatisi oikeasti niin tosi tiukkaa diettiä jo ja niin sellaista, että ei sallisi herkkuja tai muuta. Ja kun mä en halua tehdä tällä kertaa sitä niin, että mahdollisimman nopeasti, vaan mä haluan tehdä hitaasti ja niin, että mä voin opetella niistä tavoista niin kuin uusia tapoja itselleni ja niin, että se toiminta on niin kuin kestävää ja mä pystyn jatkamaan sitä, eikä silleen, että se on vaan joku tietty dietti jonkun tietyn ajan. Niin kuin mä oon aikaisemmin tehnyt ja sitten se paino on aina tullut takaisin, kun mä yrittänyt mahdollisimman nopeasti vaan saada sitä painoa pois. Niin helmikuussa on tosiaan 1,8 kiloa tippunut paino ja yhteensä vuoden alusta on sitten 4,9 kiloa. Eli melkein 5 kiloa kahdessa kuukaudessa, niin se on mun mielestä ihan hyvä kyllä. No sitten mä otin nyt muutamia tällaisia senttejä, tähän en nyt kaikki ala luettelemaan, mutta niinkö vyötäröltä helmikuussa on lähtenyt 1 sentti, yhteensä kahden kuukauden aikana on lähtenyt 2 senttiä vyötäröltä, sitten alamahan ympäriltä. Siitä on lähtenyt helmikuussa 2 senttiä ja yhteensä siis vuoden alusta 4 senttiä, niin se on tosi hyvin. Sitten reidestä ja käsivarsista on lähtenyt vuoden alusta sentti, että oikeastaan niin kuin tammikuun aikana ei näkynyt niissä mitään muutosta, että se on periaatteessa niin kuin tämän kuun aikana nyt, että on näkynyt, että on lähtenyt sentti reisistä ja käsivarsista. Niin ihan tosi hyvin ja mun mielestä niin kuin sillä, että mä en ole kuitenkaan hirveästi tässä kuussa tehnyt mitään liikuntaa muuta kuin just Roomeon kanssa liikkunut. Ja se olikin mulla vähän helmikuun tavoitteena, että mä lisäisin jotakin liikuntaa enemmän tähän kuukauteen, mutta en ole onnistunut siinä. Eli katsotaan nyt sitten, jos maaliskuun aikana onnistuisi lisää vaikka jotakin treenejä silloin tällöin tai muuta sitten sen lenkkeilyn lisäksi. Mutta sitten mulla on täällä kaikkia muita juttuja, mitä mä kirjoitin myöskin ylös, kun mä
pidin sellaisen pohdiskeluhetken äsken, että niin kuin, miten mun mielestä on mennyt tämä helmikuu. Niin asioita, mitä mä kirjoitin, on, että helmikuu on tuntunut vaikeammalta kuin tammikuu niin kuin sen suhteen, että mulla on ollut paljon enemmän semmoista, että tekisi mieli herkkuja ja tekisi mieli syödä vaan kaikkea sokeria ja muuta. Mutta mä oon myöskin ollut tämän helmikuun jotenkin paljon väsyneempi kuin tammikuun. Nyt on ollut taas siis tosi hyvä olo kylläkin jonkin aikaa, mutta niin kuin oli semmoisia tosi väsyneitä päiviä. Ja mä oon huomannut itsessäni sen, että kun mä oon semmoinen väsynyt ja vähän ehkä mielimaassa, niin silloin mun tekee mieli niitä herkkuja ihan hirveästi. Että niin kuin noi kaksi asiaa on semmoiset, mitkä kulkee käsi kädessä, että kun on väsynyt, niin tekee mieli syödä herkkuja tosi paljon. Eli siinäkin huomaa taas, miten tärkeää on se, että nukkuu tarpeeksi paljon ja hyvin, niin että on semmoinen levännyt ja pirteä olo sitten. Tämä helmikuu on ollut myöskin aika kiireinen, vaikka tämä on tuntunut ihan superpitkältä mun mielestä tämä helmikuu, niin on ollut niinkö töitä paljon enemmän kuin tammikuussa ja on tuntunut silleen vähän kiireisemmältä. Ja toi keli on ollut nyt helmikuun aika paljon semmoista niinkö synkkää. On ollut paljon plussakeliä, että on satanut ihan vettä tai sitten räntää, tai sitten, että on tullut kauhean määrä lunta ja sitten heittänyt plussalle, että on ollut semmoista loskaa ja liukasta. Niin toi keli on semmoinen, että se ei ole houkutellut mua hirveästi myöskään ulkoileen, mutta kyllä mä nyt oon päivittäin käynyt Roomeon kanssa lenkillä. Mulla on niinkö tavoitteena, että mä kävisin 3 kävelyä päivässä. Et yleensä se aamukävely on semmoinen vähän niinkö pidempi, ja sit mä käyn pari semmoista lyhyttä kävelyä lisäksi. Joskus on eri päinkin, että joskus aamukävely on lyhyempi ja sit käyn päivällä pidemmän kävelyn, mutta yleensä se on noin. Sitten jos on paljon töitä tai muuta, niin sitten voi olla, että mä en ehdi kuin yhden lenkin päivässä ja sitten vaikka ulkoilen tuossa pihassa tai jos on mummulla käymässä, niin ulkoilen vaikka siellä sitten koirien kanssa. Et joinain päivinä jää kyllä se liikuntakin vähemmälle. Mutta niin kuin se on tavoite, että tulisi ulkoiltua myöskin, koska mä istun niin paljon mun työssä, kun mä vaan tietokoneella editoin ja teen nettisivuja ja mitä kaikkea teenkään, käsittelen kuvia ja videoita ja muuta, niin siinä tulee niin paljon istuttua, niin se, että lähtee ulos liikkumaan, niin se tekee hyvää. Saa samalla raitista ilmaa ja sitten tulee myös liikuttua. Musta tuntuu, että veden juonti on ehkä ollut vähän hankalampaa kans tässä kuussa. Mä en tiedä, mistä se oikein johtuu, mutta jotenkin tuntuu, että ei ole vaan tullut juotua niin paljon, mitä tammikuussa. Siinä mä yritän nyt skarpata taas. Sitten myöskin helmikuussa mä oon syönyt useammin herkkuja kuin tammikuussa. Mulla on ollut pari semmoista varsinaista herkkupäivää. Oikeastaan no nyt viikonloppu, kun oli se pizzapäivä, ja sitten me ostettiin myöskin karkkia vielä illaksi, että niin kuin eilen oli ihan todellinen herkkupäivä. Ja sitten myös lauantai, ainakin kun se mun kaveri kävi, niin söin sitten pullaa ja keksiä vähän sen, ja käytiin mummulla vielä kahvilla ja muuta. Ja sitten silloin ystävänpäivänä, kun mulla oli mieli maassa ja mä halusin ostaa suklaata, niin se oli mun semmoinen toinen herkkupäivä. Mutta sitten aina jos me ollaan käyty kylässä, no okei, ei aina, mutta niin kuin ollaan käyty monesti tässä kuussakin mun vanhempien tykönä tai mummulla tai muualla ja sitten on ollut aina tarjolla jotakin pullaa tai muuta, niin mä oon aika monta kertaa kyllä kylässä ottanut jotakin pullaa tai keksiä tai semmoista herkkua. Niin kuin enemmän mitä tammikuussa. Tammikuussa mä pystyin vielä kylässäkin hyvin kieltäytymään niistä, mutta et nyt mä oon kyllä ottanut aika paljon herkkuja kylässä. Niin se on ehkä semmoinen, että voisi vähän sen koittaa vähentää. Että vaikka niin kuin, joo, kylässä voi ottaa, mutta sitten, että jos käy tyyliin joka päivä kylässä, tai silleen, että mekin käydään mummulla tosi usein, niin et ei ihan joka kerta ottaisi sitten. Ja mä oon ostanut sinne niitä kaurakeksejä, semmosia niin kuin eloveena välipalakaurakeksejä, mitä mä ajattelen, että ne on vähän terveellisempiä edes kuin vaikka jotkut suklaakeksit, niin että mä voin sitten ottaa semmoisen vaikka kahvin kanssa. No sitten, mitä muita huomioita mä oon tehnyt, niin mä oon huomannut, että aina jos mä pidän vaikka tuollaisen herkkupäivän, että syön paljon sokeria, karkkia tai muuta, niin mulla tulee siitä tosi helposti maha kipeäksi. Että tämän alkuvuoden aikana mä oon huomannut, kun mä oon syönyt kuitenkin selkeästi vähemmän ja harvemmin mitään niin kuin sokerisia herkkuja, että mun maha on ollut paljon ystävällisempi tavallaan, tai että ei ole ollut maha niin usein kipeänä, koska mulla oli aikaisemmin tosi usein maha kipeä, kun mä söin melkein joka päivä karkkia. Niin se on helpottanut tosi paljon, että on ollut parempi olla.
Ja myöskin kyllä huomaa, että kun on lähtenyt vähän senttejä tuosta niin kuin vyötäröltä ja mahan ympäriltä, niin että vaatteet ei kiristä niin paljon, niin se on kyllä kans ollut yksi positiivinen asia. Mutta tällaisia pohdintoja. Mä oon ihan tyytyväinen kyllä helmikuuhun, koska tosiaan se mun oma mieliala oli vähän semmoinen väsynyt ja maassa, niin, tai en halua olla niin tuomitseva sit itteeni kohtaan, että mä oon syönyt ehkä vähän enemmän herkkuja tässä kuussa. Nyt mä aion taas olla ainakin 2 viikkoa silleen, että en syö kyllä mitään herkkuja. Et katsotaan sitten joskus 1,5 kuun paikkeilla, vaikka et tekeekö mieli pitää joku herkkupäivä, mutta nyt mennään ainakin 2 viikkoa taas ilman herkkuja. Yritetään jatkaa samaan malliin ja mä en ole nyt hirveästi miettinyt maaliskuulle mitään tavoitteita, mutta mä voisin pitää siinä samat kuin tähänkin asti. Eli yrittäisi lisätä vähän jotain niitä liikuntajuttuja, juoda vettä, yrittää pitää nuo ruokarytmit säännöllisenä, koska nyt kun mulla oli noita työkeikkoja tuolla muualla, niin mä en ottanut eväitä hirveästi mukaan, kun mä ajattelin, että mulla ei menisi siellä niin pitkään, sitten mulla menikin kauhean pitkään. Niin sitten mä olin tosi pitkiä aikoja syömättä ja sitten mulla oli ihan hirveä nälkä, vaan jotenkin mieli syödä sitten illalla enemmän. Niin pitää yrittää niin pitää tasaisena ne ruokailuvälit, niin se helpottaa kyllä paljon myöskin siihen, ettei sitten tee sitä makeata niin paljon mieli. Joo. Mä en ole kyllä soittanut kosketinsoittimia, en muista milloin, en moneen vuoteen varmaan. Aina silloin tällöin, kun mennään mun vanhempien tykö, niin siellä on mun piano, niin sillä mä pimputtelen silloin tällöin, mutta tätä en ole kyllä soittanut oikeasti super pitkään aikaan, niin mä en enää edes muista mitään lauluja. Mä oon saanut tämän joskus varmaan siis yläasteikästä veikkaisin. Ja siis sitten kun mä oon soittanut sillä pianolla viime aikoina, niin tuntuu niin oudolta, koska niin pianossa on paljon raskaammat nää, niin tuntuu, että painaa aina vahingossa jostakin, kun nämä on niin kevyet. Tässä on kiva, kun täältä saa just kaikkia tämmöisiä rytmejä tulee, esim. Tällaisen valssirytmin, niin voi siihen soittaa päälle, niin kuin mä tuota Emma-kappaletta soitin äsken. Ja sitten saa vaihdettua näitä kaikkia, esim. Nyt tässä on tällainen, ja sitten vaikka jos haluaisi normipianon, niin se olisi tää. Täällä on kaikkia kuitenkin. Kaikkia niin kuin tällaisia eri juttuja. Tää on joku urkuhomma. Mutta siis joo, täällä saa kaikkia tommosia eri ääniä myöskin. Tää on ihan kiva laite, että pitäisi vaan olla aikaa enemmän pimputella aina silloin tällöin tätä. Tiskikone kävi loppuun, mä avasin sen nyt, niin alkaa noin kuivua. Ja ajattelin, että keitetään kuppi kahvia, että piristyy. Tää oli tämmönen luova tauko, kun pimputettiin hetki tuota pianoa tai kosketin soitinta. Mä lähden kohta hakemaan toisen tietsikan tähän ja jatkan niitä nettisivuja, mutta laitetaan kahvia eka. Mulla on tosiaan toi musiikki vähän jäänyt nyt aikuisiällä, että mulla on tullut enemmänkin tää kuvaaminen niinkö nyt tärkeämmäksi, mutta niinkö silloin nuorempana yläaste- ja lukioikäisenä musiikki oli kyllä niinkö mulle ihan kaikki kaikessa. Ja silloin mä ajattelin, että musta tulee vielä muusikko. Mutta joo, ei tainnut ihan taidot riittää, eikä myöskään se, että ei jaksanut harjoitella niin paljon. Joten ehkä musta nyt ei muusikkoa tullut, mutta tota luovuutta saa kuitenkin näiden videoiden kautta toteuttaa, niin se on ihan mahtavaa. Ja sitten voi harrastella tota musiikkia lisäksi vielä. Mä tein tuossa muutaman tunnin nyt noita nettisivuja. Kello jo varttiin vaille 6, Jussikin tuli jo kotiin. Ja nyt täytyisi lähteä käymään vähän kävelyllä vielä Roomionkaan ennen kuin siellä tulee ihan pimeätä. Nyt on vielä tuommoista vähän hämärää, niin nyt on kivempi lähteä kuin ihan pimeällä. Mutta mä sain lähetettyä nuo nettisivut nyt nähtäväksi sille asiakkaalle. Niin mä sain lähetettyä ne nettisivut nytten nähtäväksi sille asiakkaalle. Tämä on nyt ensimmäinen versio, että mitä kaikkia muutoksia se haluaa. Vähän niin kuin ulkoasuun, ja sitten mä oon lisäillyt sinne hänen lähettämiä kuvia ja tekstejä. Mutta kaikki niin kuin hakukoneoptimointijutut ja sellaiset on tekemättä kyllä, että on niissä vielä hommaa aika lailla, mutta et ulkoasu näyttää mun mielestä ihan kivalta jo nytten. Mut joo, nyt sinne kävelylle.
päivälliseksi olisi nyt nuudeleita ja salaattia, koska ei ollut muuta ruokaa, niin nuudeli on tommonen nopea tehdä. Ja sitten tuota salaattia jäi päivältä vielä, niin mä syön nyt tällaisen setin. Ehkä laitan kyllä vähän ketsuppia siihen vielä, koska mun mielestä nuudelien kanssa sopii ketsuppi. Nyt täytyisi alkaa editoimaan huomiselle taas videoon. Kello tulee 7:30 illalla ja mä sain just siirreltyä tänne pizzasunnuntai-matskut koneelle, niin näitä sitten täytyisi alkaa editoimaan. Pizzasunnuntai-video editoitu ja lataa nyt YouTubeen. Kello on 20:24, eli 8:30 tulossa. Mun tekisi mieli vähän ottaa nyt jotakin iltapalaa ja katsella vaan vaikka YouTubesta toisten tekemiä videoita. Olisi kiva ottaa nyt loppuilta rennosti, kuitenkin kello on 9:30 ja täytyisi mennä suht ajoissa nukkuunkin. Mä otan nyt vähän sen vielä iltapalaa ja odottelen, että toi latailee tonne ja katon jotain YouTube-videoita itekin. Nyt me leikataan Roomeon kynnet, se meni jo tohon valmiiksi ja antaa tassua. Se on kyllä maailman kiltein poika. Joo, siellä sä oot jo valmiina. Niin, kuvaisiko. Mami laittaa valot päälle. Noin, näkyy paremmin taas. Joo, sinä oot maailman kiltein poika. Olet. Mulla on toi laastari sormessa, niin katsotaan leikkaanko mä itteni sormen. Äläs vedä nyt tassua. Nyt kun Roomi on kilttinä antoi leikata kynnet, niin nyt otetaan tämmönen kanafilee palkaksi. Joo. Oli hyvä. Sinne lähti. Ja mä otan varmaan imurilla noin tosta pois noin kynnenpalat. Nyt on käyty iltalenkillä ja ruvetaan taas valmistautumaan kohta nukkumaan. Jussi lähtee aikaisin aamulla töihin ja munkin täytyisi koittaa herätä aikaisin, koska mullakin olisi kyllä koneella paljon hommia. Mä sain vihdoin kirjanpitäjältä ne laskelmat, että mä voin tehdä sen starttirahaan, jatkohakemuksen lähettää, missä on laittaa ne liitteeksi, pitää se tehdä huomenna. Jatkaa noita nettisivujuttuja, editoida video taas ja vaikka mitä olisi huomiselle hommia. Mutta mä lopettelen tämän videon nyt tähän. Kiitos paljon kun katsoit taas. Toivottavasti tykkäsit. Laita peukkuja jos tykkäsit. Ja muista tilata myöskin mun kanava. Ja nähdään taas sitten seuraavalla videolla. Se olis moi moi! Sanoksä kans vähän moi? Herätettiinkö sut taas unilta? Aina kuule, filmin tähden täytyy herätä. Nee. Voi raukka parkaa. Se morjesta. Joo. Se on tommonen pieni sylivaavi. Tollai se tykkää olla Jussin sylissä.